Hei, hyvää iltaa kaikille. Ajattelin nyt kertoa, että mulla on itse asiassa tällä hetkellä tosi hyvä olla. On nyt jotain ihmeen roskia silmässä äsken, kun yritin pelata, niin kai se punottaa siinä sen takia. Mut kerrankin ihmisellä on taas hyvä olla. Siis ajattelin tehdä nyt video ihan siitä, että mulla on siis hyvä olla. Tää on harminainen rarepepe. Mutta en mä tiedä sitten, että onko parveke-filosofilla muuta asiaa sen lisäksi, että hänellä on vaan hyvä olla. Millais sitä istuisi ihminen tässä? Kunnolla se istuminen. Mutta onhan se kello jo aika paljon, että kohta sitten mennään nukkumaan, mutta hyvillä mielisen tässä nukkumaan, ai että, kuulkaas, hyvillä mieli nukkumaan. Kyllä kohta kelpaa taas elää. Et sen verran tosiaan. Kämppä näyttää yllättävän siistiltä. Asioita on hoidettu. Muuten menee hyvin jutut. Ja siis tää on tämmöstä helvetin vuoristorataa tää vitun elämä. Ei perkele mikä vuoristorata. Ne hyvät piikit sais kestää oikeesti niin hitosti kauemmin mitä ne normaalisti kestää. Mut ei niin ei. Sen on pakko olla semmoista vuoristorataa. Mennään siellä. Ojo fiilikset ja olot vaihtelee ja tilanteet on erilaisia, mutta tällä hetkellä on hyvä olla, niin mä ajattelin siksi tehdä ihan tän parveke-filosofi-videon, kun on hyvä olla ihmisellä. Ai perse. Röökiäkin kiskotaan niin antaamuksella, että huhhels. Vedetään sitä myrkkykäärryettä sisään tässä kun viimeistä päivää. Oho. Aamuisin kun kyllä herää, niin päivä ei kyllä ilman röpsökkää ala, että täytyy saada ne hermosavu heti kun herää, että mä olen tupakkariippuvainen ihmiset, kuulkaas. Mä olen se on varmaan niin kuin nähty jo näistä videoista, tai niin kuin tämmöinen toistuva vitun elementti näissä videoissa, tämä röökkikäärylle. Että siitä on jääty koukkuun, että se kannattaa ottaa aika helvetin vakavasti se. Että jos sinä tähän tartut, niin kohta siinä ollaan tarttuneena joka helvetin ikinen päivä monta kertaa. Että varovasti sen röökin kanssa. Se kannattaa olla varovainen. Suosittelen ihan kokonaan välttämään sitä tuotetta. Ettei vaan jää koukku. Tämmöset päihdeaivot niinku minä, niin ei aina kaikkea koukkuu. Ja sit jos mä jään jonnekin koukkuun, niin sit sitä otetaan kunnolla. Kunnolla pieni määrä ei riitä. Jos mä jotain vittu elämässäni teen, niin sitä tehdään sit kunnolla. Ja kunnon määrät ja ihan siis kauheat annokset otetaan aina kaikesta. Älä nyt kauheata annosta ota, mut minä otan kauhean annoksen joka helvetin ikisestä asiasta, mitä mä elämässäni teen ihan antaamuksella, niin sit sitä otetaan ihan kunnolla. Että keskiyöllä täällä nyt paastetaan semmosesta vitun asiasta, että kunnolla kaikkea, missä ollaan koukussa tai mitä tehdään tai mitä ikinäkään touhutaan, niin kunnolla sitten. Pieni määrä ei riitä. Jos mä jotain alan tekemään, niin sitä tehdään sit ihan vitusti. Niin kuin silloin joskus tehtiin sitä lenkkeilyä, niin mähän kiskoin tuolla 200-300 kertaa päivässä sitä juoksemista, että huhhels ja uintia kans. Saatais ehkä siirtyä taas siihen harrastukseen tämän sijaan. Mutta tätä mun elämääni on varmaan hauska seurata, kun on sellaisia vaiheita, mitä mä käyn läpi. Kaiken näköistä löytyy. Nyt on tämä vaihe, ja kohta on taas eri vaihe. Semmosta se on. Poltellaan tää tässä loppuun ja puhutaan paskaa niin kuin aina tuttuun tapaan ja ehkä sieltä jotain järkevääkin sieltä suusta joskus tulee ulos, mutta perkele! Perkele! Sanon välillä kyllä tätä maailmantilaa, että semmoista. Perkele! Tunteella se perkele. Näin! Kaikkea hyvää kaikille. Muistakaa se.